Mä oon pitkään mietin, että missä mä tekisin tämä video ja miten mä tekisin ja mistä mä puhun tässä. Sitten mä mietin, että mikä mulla olisi sellainen tärkeä paikka, että mistä mä itse saan henkilökohtaisesti paljon voimaa, niin se on luonto. Ja mä tiedän se, että mä itse olen tosi herkkä. Ja tässä just kun mä oon istuskellut, niin mä oon huomannut, että semmoinen sisäinen rauha tulee, kun istuu luonnossa itsensä kanssa. Että se kun on koko päivä ihmisten parissa, niin se vie voimavaroja, vaikka ihmiset olisi kuinka ihania ja kivoja ja antaisi pulloa ja kahvia. Niin sitä vielä vaan pitää istua itsensä kanssa, että jaksaa. Ja mä sanon, että meillä on tosi hyvät opettajat. Että mä oon kyllä oppinut tosi paljon ja muuttunut itsekin ihmisenä vuodessa tosi paljon. Että voisi sanoa, että mä itse enää pelkää ihmisiä. Että vaikka ihminen olisi vähän semmoinen laitapuolen kulkija, mä oon oppinut näkemään se ihmisen sen kaiken alla. Ja mulla on vahvistunut se käsitys, että mä haluan auttaa.